No niin, eli kuinka puretaan tämmönen pleikkariohjain. Niin täällä näkyy 4 ruuvia. Näin. Sitten ihan tämmönen perus ristipäämeisseli. Sieltä ensimmäinen. Toinen. 3. Ja 4. Näin. Sitten otetaan tämmönen napakka ote ja painastetaan vähän sisäänpäin. Tää vähän rutisee, ei haittaa. Näin. Sitten täällä tulee tää väli. Näin. Tää lähtee tää takakansi irti. Sama homma toisella puolella. Noin. Sitten täällä on tämmönen, tässä näkyy tämmönen näin. Siitä napataan kiinni ja tästä pois. Jolloin saadaan tämä takaosa irti. Näin. Akuirrotuksessa voi käyttää joko sormia tai sitten tämmöisiä kärkipihtejä. Elikkä akku lähtee irti noin. Ja sitten akku pois. Sitten täällä on yleensä tämmönen 1 ristipää ruuvi. Otetaan se vielä auki. Noin. Jonka jälkeen tämä muoviosa lähtee pois. Kaikissa malleissa ei lähde. Tässä ei itse asiassa lähde. Sitten käännetään toisinpäin tämä koko ohjan. Painastetaan tosta. Ja päästään näihin itse nappuloihin käsiksi. Ja nämähän on yleensä ne, jotka aina kaikilla jumittaa. Eli nämä tekee tällä tavalla ärsyttävästi driftaa tai muuta. Ja tosta vaan kiinni. Tiukka vetäisy ylöspäin. Katsotaan, että onko mitenkä likainen. Silmämääräisesti ensin tutkitaan. Tää on vähän aikaa sitten puhistu. Tämmöisellä Tops-puikolla ihan kätevä puhistella. Eli tänne väliin vaan näin. Survottaa vähän, väännetään, puhistellaan hyvin. Ja sitten laittaa vaseliinia. Joo, ja sitten asentaminen. Eli ensin laitetaan tämä nuppi. Katsotaan, että missä asennossa se nuppi menee. Noin, se naksahtaa. Se on paikalla. Sitten kun mulla on tämmönen vanhemman mallin ohjaan, niin sekä tämä Share-nappi että myös Options-nappi lähtee irti. Uudemmissa malleissa ne ei lähde irti, joten mä joudun teippaamaan ne kiinni näin. Sitten tässä on tämä kosketuslevy. Riippuen mallista, joitakin pitää kääntää tälle vähän ylöspäin. Ja jotkut taas käännetään tänne näin, että saadaan se ohjaa. Eli kannattaa vähän katsoa, että mitä mallia. Esimerkiksi minulla joutuu kääntämään tälle ylöspäin. Sitten tässä näkyy 2 tämmöistä hahloa. Ja tämä työnnetään tänne väliin. Ja sitten nämä työnnetään tuonne hahloihin. Noin. Ja sitten pikkusen voi antaa näillä napeilla tukkeen sille. Ja se napsahtaa siihen oikein mallikkaasti. Se on vähän jämäkkä joskus menemään. No niin. Ja se on paikalla. Ja nyt voi ottaa teipit pois. Näin. Ja muuten kasaaminen tapahtuu täysin samalla tavalla. Eli ensin ristipääruuvi tänne reikään, mistä se otettiin.
Magneettinen meisseli, ihan. Tätä ei tarvii sitten hirveästi voimalla työntää, että se on nyt siinä. Ja näin, se on kasassa. Akku samalla tavalla, eli tänne vaan paikalleen. Katsotaan, että nuo piuhat menee riippuen mallista taas niin tonne hahloon. Noin, akun piuha kiinni. Noin. Ja sitten viimeisenä, tässä oli tosiaan tämä näin. Tämä katsotaan, että tämä menee tuonne kohdalle. Nämä on joskus vähän ilkeitä. Siinä näkyy semmonen selkeä viiva, mihin asti se pitää painasta. Eli tuossa näkyy tuo viiva. Painastaa se pohjaan. Noin. Ja sitten tämä menee tähän yläpuolelle tai alapuolelle. Nyt meni alapuolelle. Ohjaan tulille. Toimii. Hyvä. Kiitos.